Elokuva- ja TV-koulutuksessa voit perehtyä elokuva- ja TV-työn osa-alueisiin ja ammattikuviin. Opetus on jaettu kolmeen osa-alueeseen koostuen elokuva-ilmaisun teoriasta, tekniikasta ja käytännön työskentelystä. Teoria ja käytäntöä yhdistetään muun muassa lyhyt elokuvan, TV-viihdeohjelman ja TV-dokumentin opetusproduktioissa. Opiskelijat tekevät myös kaksi musiikkivideota, jossa heillä on oma vastuullinen roolinsa työryhmässä. Mihin ETV-linja antaa valmiudet tulevaisuutta ajatellen? No, ETV-linja antaa valmiudet niin kuin jatko-opintoihin ja ihan myös työelämään asti. Mistä ETV-linjan opetus koostuu? No, se opetus koostuu semmoista osa-alueesta, mitkä antaa semmoisen kokonaisvaltaisen kuvan siitä, minkälaista on olla elokuva- ja TV-alalla töissä. Mitä olet hyötynyt tästä voimaa vuodesta? No, hyötyjä on tullut paljon, että paljon uusia kontakteja, paljon uusia kavereita ja sitten on semmoiset hyvät valmiudet tähän niin kuin tulevaisuutta ajatellen. Vojomaan elokuvakoulutukseen kuuluu myös dokumenttilinja, jossa voit keskittyä modernin dokumenttielokuvan taiteelliseen ja tekniseen toteutukseen. Tavoitteena on antaa opiskelijalle valmiudet alan jatko-opintoihin ja työtehtäviin. Vojomaan opistossa voit opiskella myös valokuvausta, toimittajan työtä ja näyttelemistä. Opetus käynnistyy elokuun puolivälissä ja kestää yhden lukuvuoden. Haku alkaa maaliskuussa osoitteessa vojomaanopisto.fi.